Sadepäivä 4.4.2011. Tulin juuri töistä. Meillä oli koko päivä hyvin kylmä ja päivä oli tosi hiljainen. Ihmiset ei olleet jaksaneet lähteä ollenkaan liikenteeseen. Mulla oli aamulla tapaaminen Helsingin kaupungin virkamiesten kanssa. Keskustelimme Hakaniemen alueen kehittämisestä, Hakaniemen hallin tilasta ja toivotin halliin tervetulleeksi lähiruokakaupan. Sellainen olisi oikein hieno juttu juuri nyt. Sitten puhuttiin paljon siitä torin alla olevasta parkkihallista. Sitä on suunniteltu vuosikausia. Siinä on YIT mahdollisena rakennuttajana, mutta YIT tarvitsisi siihen sellaisen kumppanin, joka toisi lisää parkkihallin käyttäjiä. Ja silloin on aina mainittu päivittäistavarakauppa. Ja olen ihmetellyt sitä päivittäistavarakauppaa ja ehdotinkin nyt Helsingin kaupungin virkamiehille, että miksi ei, kun siis metrotunnelista puhkaistaisiin seinä ja sieltä torin alta käveltäisiin suoraan halliin, semmoinen käytävä, niin siihen oikealle puolelle lasiseinä ja lasiseinän taakse Rockefeller Centerin tapaan vaikkapa luistinrata, urheiluhalli, jossa olisi joogahuoneita, tanssihuoneita, punttisali, sirkuskoulu tai sitten voisi olla musiikkiharjoittelusaleja, voisi olla elokuvastudio, voisi olla elokuvateatteri. Meiltä puuttuu Hakaniemestä kokonaan elokuvateatteri. Voisi olla kirpputori Valtterin tapaan. Miksi päivittäistavarakauppa olisi ainoa mahdollinen apu sille YIT:n parkkipaikalle?